No niin, mut esiteltiin tässä äidinkielen opettajana, mutta toivon edustavani jonkun sortista keskivertolukijaa. Mulla on aika moneen teihin pikkasen etumatkaa, koska mä olen ehtinyt jo lukemaan tämän kirjan, mutta olettaisin, että aika monen kappale odottelee vielä tossa. Tässä voisi jo viritellä ihan heti alkuun semmoista ajatusta, että jos haluatte tehdä kirjailijalle kysymyksiä, niin pistäkää mietintään. Tietenkään ei välttämättä liity tuohon lukukokemukseen, mutta tässä on jotain muuta. Tai Tomilta ihan vaan muita kuulumisia tässä. Nythän hän on täällä tavattavissa. Pikkasen yleisöäkin lämmitellään ja liittyen näihin tuleviin haastattelukysymyksiin, niin kättä pystyyn. Kuinka moni teistä kuuntelee musiikkia lukiessaan? Okei. Tässä kirjassa on siihen erittäin hyvä apuväline. Siihen päästään kohta. Entäs sitten sellainen asia, että kun luette kirjaa ja siellä on henkilöhahmoja, niin onko niillä henkilöhahmoilla selkeä ulkomuoto, selkeä ulkonäkö? Kuinka monen mielestä tiedätte tarkkaan, miltä kirjan hahmot näyttävät? Hyvä, sitten ehkä jotkut näistä mun esittämistä kysymyksistä kolahtaa tässäkin kirjassa. Toivottavasti en siirrä mitään taakkaa, kun päästään tästä eteenpäin. Nyt olisi vuorossa kirjailija Tomi Norhan esipuhe. Minkäs äärellä me ollaan, kun me luetaan tätä Kultalyhtyä? No se tarina kertoo miehestä, joka viettää yksin kesänsä Mökillä saaressa. Ja sitten se on kutistettu niin pieneksi kuin mahdollista, että siinä on periaatteessa vaan se yksi ihminen ja yksi paikka. On siinä sitten vähän muutakin, mutta sitten tämä yksi ihminen löytää sieltä mökiltä päiväkirjan, joka on kirjoittanut sen mökin rakennuttanut nainen, jota hän ei tunne ollenkaan. Ja sitten hän alkaa lukea sitä ja sitten siitä tulee tämmöinen fiktiivinen keskustelu näiden kahden ihmisen kanssa. Toisen, joka elää nykyajassa ja toisen, joka on elänyt 60-luvulla. Mutta se on siis täysin yksipuolinen keskustelu, koska siinä on vain se yksi ihminen, joka sitä omaa keskusteluaan siinä käy. Ja ei kai se, niinku se, tämä on se tarina kaikessa lyhykäisyydessään. Ja sitten se, mistä tämä tarina kertoo, on se, että mikä on yksi tämän ajan isoimmista ongelmista, eli se, että me tehdään oletuksia toisistamme somessa siis. Ja ruvetaan rähjäämään tietämättä yhtään, kuka siellä toisessa päässä on. Siitä tämä niinku kertoo sanomatta mitään somesta tai mistään niinku semmoisesta. Joo, rähjäämistä mä en ihan kauheasti välttämättä kuullut täältä ja ehkä sivuhenkilöt olivat rähjäävempiä kuin itse päähenkilöt, sanoisin päähenkilöt. Mutta ehkä siellä oli myös hyvin paljon semmoista yhteyden hakemista toiseen ihmiseen, toiveita toisesta ihmisestä ja en tiedä, ehkä pettymyksiä tai yllätyksiä siinä, että miten kohdataan. Joo, se yhteys on avainsana niin kuin oikeastaan koko tuossa jutussa. Et koska se yhteys niin kuin paitsi siihen toiseen ihmiseen on, niin kuin se on se pääasia, mutta sit sen lisäksi tässä, kun kerran ollaan mökillä, missä luonto on hyvin lähellä, niin sit se yhteys siihen luontoon on toinen asia. Tai siis tavallaan sama asia kuin se yhteys siihen ihmiseen. Et yhteys siihen, mitä kaikkea tässä ihmisen ympärillä on. Niin siitäkin on kyse. Kyllä. No hei, pieni historiallinen katsahdus. Vuonna 1924 Naarasperho, vuonna 1925 Lentotähti ja vuonna 1926 Kultalyhty. Julkaisutahti on ollut erittäin hyvä, kuten tuossa todettiin, että tästähän tulee vuotuinen tapa. Täällä törmäämme ja puhutaan sun uusimmasta. Mä haluaisin tietää vähän taustaa tämän teoksen nimen takana. Äidinkielen opettaja voisi katsoa, että on valittu
yhdyssana. Ja kun on naarasperho ja kultalyhty luettuna, niin myöskin semmoinen vahva motiivin tuntu. Ja se ei ole ihan merkityksetöntä, mitä antaa kirjalle nimeksi. Millainen prosessi on kirjan nimen synty? Missä kohtaa sä esimerkiksi tiedät, minkä niminen kirja on syntymässä? Tämä tuli aika loppuvaiheessa. Sillä oli ihan eri nimi aikaisemmin. Toki sekin oli semmoinen ei ihan tavallinen yhdyssana. Mutta se oli huonompi, ei ihan tavallinen yhdyssana kuin tämä. Ja mistä tämä tulee? Tämä tulee Raamatusta. Saarnaajan kirjassa 12, luku 6. Aivan, siinä muistattekin varmaan kaikki. Niin siellä sanotaan, ja tuossa tuon kirjan motto on siis lainaus tähtitieteilijä Carlo Rovellilta, joka kirjoittaa fysiikasta niin kuin silleen runouden keinoin ihan älyttömän hieno, niin siinä on sellainen lainaus hänen yhdestä kirjasta, Ajan luonne -nimisestä kirjasta. Ja siinä on sen Rovelli-sitaatin sisällä on Raamattu-sitaatti, joka on, en mä tiedä kuka sen on suomentanut, mutta se on ihan erilainen suomennos kuin mitä tämän hetken Raamatussa tai aikaisemmissakaan on. Eli kun siinä puhutaan kultainen malja on särkynyt, on se normaali suomennos tai jotain tämmöistä näin, niin sitten on tämä yksi suomennos, jossa kultalyhty, että se malja onkin kultalyhty. Ja se kultamalja, se ei sitä paitsi ole yhdyssanana siellä, niin se on, ei siitä sit irtoa. Se oli pakko hylätä siis ehdotuksena, koska pidetään kiinni linjasta, että yhdyssanana mennään. Kyllä. Joo, ja eikö tämä nyt, että mä mainitsin näin aikaisessa vaiheessa Raamatun, niin eikö tämä työ minuun semmoista syvyyttä? Tämä on melkein jo tapulteltu, myyntiluvut kasvaa. Kultalyhty esiintyy tässä kirjassa myös sellaisena motiivina. Haluatko sä avata sitä, mitä merkityksiä sä haluaisit sille antaa, vai onko se sitten lukijan tehtävä? Se on lukijan tehtävä, joo. Se on niin kuin sen verran avonaisena sille. Niin se lyhty on avoin. Lyhty, joo. Esiintyy kyllä kirjassakin tärkeissä paikoissa, niin kuin motiiviin kuuluukin. Okei. Tässä kirjassa ei ihan ensimmäisiä asioita, mihin haukkana tartuin, on se, että tässä kirjassa on minäkertoja. Ja tämän takia mä kysyin teiltä, että miten onko selkeä ikään kuin sellainen kuva siitä, että kuka tässä nyt näitä asioita kertoo tai miltä se hahmo näyttää. Nyt kun satun tuntemaan sut ja kyseessä on minäkertoja, niin ei ole vaikea löytää kasvoja sille hahmolle, joka täällä kirjassa on. Minäkertojan näkökulmasta siis näitä asioita kerrotaan. Toki erittäin tärkeässä roolissa on myös se, joka tässä kirjassa on koko ajan sinä. Mutta kerronnassa se, että valitsee minäkertoja, niin se on aina valinta. Banaalia olisi tietenkin kysyä tässä kohtaa, että onko tämä minä Tomi Norha, mutta kysytään vaikka niin, että miksi minäkertoja? Ei tätä ei voisi kertoa millään muulla kertojaratkaisulla, koska silloin kun mulla alkoi hahmottua tämä tarina, niin hetkellisesti se tuntui hyvältä, mutta enimmäkseen vaan ihan tosi huonolta, niin kuin monesti käy. Ja sitten eräänä iltana nukkumaan mennessä tai sitten eräänä aamuna juuri herätessä, niin kuin parhaat ideat aina tulee, sitten tuli yksi lause, jonka mä kirjoitin muistiinpanoihin. Ja sen mukana kertojaratkaisu, koska sit siitä eli just se, että se minä ja sinä katselee siinä maailmaa yhdessä. Tämä on vähän semmoinen sinä ja minä liikennevaloissa. No sitä kyllä, koska se minä ja sinä ja heidän yhteys ja suhde on, niin se on aika oivallinen työkalu tähän kerrontaan. Se mikä siitä tavallaan tekee häiritsevää, että kun on useampi kirjailija, ystävä ja heidän kirjoja lukiessaan monta kertaa mittailee sitä, että kuinka hyvin tarina tempaa mukaansa, on se, että millä sivulla mä unohdan, kuka tämän on kirjoittanut. Tai teatteriesitystä katsoessa, jos on tuttu henkilö näyttelijänä, että koska mä hylkään sen ajatuksen siitä, että toihan on toi mun kaveri ja lähden seuraamaan tarinaa. Niin oli jotenkin hauskaa, koska tämä ajatus mielessäni lähdin tätä minä-kertojaa
tarinaa lukemaan ja miten ihanasti sä pompsahtelit mun mieleen siellä pitkin matkaa, joskus ehkä vähän kiusallisissakin paikoissa. Kirjassa nimittäin käydään aika usein vessassa. Mutta mennään miljööseen. Kirjassa liikutaan, niin kuin kerroit, ajallisesti ja hyvin hallitusti ja minä kertojan ehdottomilla ehdoilla tai ehkä myöskin hänen puitteissaan nykypäivässä ja sitten siellä 60-luvulla. Se on sitä ajallista miljöötä ja siinä on herkullisia vertauksia tämän päivän ja 60-luvun tai menneisyyden suhteen ja hauskoja tarkkoja kuvauksia molemmista ajoista. Keskeisin ja merkityksellisin paikka miljöö on tämä mökki ja sen ympäristö. Jos ei minä kertoja saakaan suoraan kysyä, että oletko tämä sinä, niin onko tämä miljöö todellinen paikka? On, se on meidän mökki tuolla Ilosaaressa. Ja siinä kertojassakin on minua vähän, mutta niinhän kaikissa kertojissa on sitä kirjoittajaa aina, ei sitä voi väistää mitenkään. Mutta sitten tästä todenperäisyydestä ei voi olla puhumatta mainitsematta Sirkeä, joka istuu tuolla, heiluta Sirke sieltä. Tässä on nimittäin semmoinen, että silloin kun tutustuin vaimoni Tainaan, joka siellä Italiassa köllöttelee tällä hetkellä, ja mutta varmaan aurinko on nytkin siellä, vaikkei se enää paista. Niin silloin kun Tainaan tutustuin, niin sit tutustuin myös hänen kavereihinsa, ja yksi niistä oli Sirke. Ja sitten me oltiin Sirken tupaantuliaisissa, Sirken ja Riston. Ja sitten en mä oikein tiedä, miten se mahtoi tulla puheeksi, mutta siis mä tiesin, isä ja äiti oli kertonut, että minkä niminen perhe oli sen mökin aikana 60-luvulla rakentanut. Ja sitten kun mä oon tämmönen tosi teräväpäinen kaveri, niin sit mä hiffasin, että hei kato, Sirkellä on sama sukunimi kuin niillä mökin rakentaneilla ihmisillä. Ja sit mä vaan kyselin siitä ja sit kävi ilmi, että Sirken isä ja isoisä on olleet rakentamassa meidän mökkiä. Eli tässä on siis tämmöinen hyvinkin vankka totuuspohja. Toi tarina ei ole ollenkaan totta, mutta että siellä on niinku tämmöinen pohja. Ja sitten kävi vielä niin hassusti, että kun oltiin siellä tupaantuliaisissa, niin Sirken isä oli paikalla siellä. Ja mä saatoin heti mennä niin kyselemään ihmiseltä, joka on ollut niin mökkityömaalla ilman paitaa siellä hakannut vasaralla paikalle. Niin se oli jotenkin niin outo sattumus. Plus sitten, että sen jälkeen tähän on vielä liittynyt se, että Sirke on kertonut sieltä ihan uskomattomia juttuja, jotka on, moni niistä on tässä. Ei sellaisenaan, mutta niiden itu on tullut tuolta ja sit mä oon niistä tyttylöinyt tämmöisen, leiponut tämän näköisen tarinan sitten. Et sikäli tää on kun noi edelliset kirjat, niillä ei ollut mitään tekemistä silleen minun kanssa, niin tässä on aika paljon tämmöistä, mikä on tullut sitten täältä oikeasta omasta elämästä ja ainakin sen lähistöltä. Joo, ja oli miellyttävää myös lukea tuollaisesta miljööstä, mikä itsellekin antaa kaikuja, koska Velkua ja Livonsaari ja tää Ekokylä ja Teersalot ja kaikki muut paikat, mitkä siellä on. Niitähän ei mainita kylläkään. Ei, hirvittävä poliisin työtä ja kahlasin edellisten aikaisempien kuntien vaakunoita, jotta saan kiinni siitä, että ollaanhan nyt Velkualla. Ollaan. Ihan selvästi ollaan. Näin on joo, että jos se unohtuu, niin se vaakuna on se avain. Joo. Sitten tässä on aika hieno musiikillinen miljöö. Kaiken kaikkiaan olet aika hyvä kuvaamaan tämmöistä auditiivista ympäristöä. Se tulee vastaan siellä luonnossa, missä tietenkin se on yksi aistikanava, kuuluu totta kai millä sä ympäristöäsi aistit, kuka tahansa. Myös sitten kun kävellään hiekkatietä, niin kaikki ne äänet, mitkä siihen liittyy. Ja myös kirjan minällä on selkeä oman elämänsä soundtrack päässään, kun hän menee pitkin maita ja mantoja, ja siitä pääsette tekin osallisiksi. Jos olette niin sivistymättömiä kuin minä, että kaikki klassiset
sävelet eivät heti nimitasolla soita mitään kelloja, niin tästä pääsette mukaan. Täällä on kirjan alkusivulla QR-koodi, mistä pääsee soittolistaan, jossa on melkein kaikki. Melkein. Okei, Metsäkukkia. Ei metsäkukkia kuulosta. Se tiedetään ilman viitteitäkin, niin pääsee sitä fiilistelemään. No kaikki me tiedetään, että musiikilla on paljon sulle merkitystä. Onko kirjan minälle merkityksellistä se musiikki, oletettavasti kun sitä tulee mieleen? On, koska lukijan pitää saada rakennettua jonkunnäköinen, tai siis mahdollisimman tarkka kuva siitä, että minkälainen se tyyppi on, mikä siellä heiluu. Ja sen minäkuvaan olennaisesti liittyy musiikki, joka sen päässä soi. Ja joka siis ei ole metsäkukkia, vaan joka on siis taidemusiikkia. Välin vähän semmoista triviaalimpaa ja välin vähän semmoista, mitä ei ihan kaikki tiedä. Se liittyy siihen, että piirretään sitä aluksi epämääräistä kuvaa tarkemmaksi. Siksi ne on siellä. Tämä myöskin kannustaa minua lukemaan tämän kirjan uudestaan. Nyt luin sen ilman tätä soundtrackia ja aion kokeilla myös näitä kohtia luettuna sen musiikin kanssa. Mä en pystyisi itse lukemaan mitään. Ja mistä päästään siihen, että kun musiikki ja kirjoittaminen, niin onko ne suhteessa sulla toisiinsa? Kuunteleksä musiikkia, kun sä kirjoitat, vaikka sä et lukiessa kuuntelisi? Ei. Siis jos musiikki soi jossain, niin se vie mun kaiken huomioon. Ja sit mä vaan kuuntelen sitä, ja mä en pysty mitään tekemään samalla. Aivan. Niin saattaa käydä kyllä. Okei. Sitten vähän noista teemoista. Sä jo itsekin mainitsit tätä ilmastonmuutos, luonnonsuojelu, luontosuhdeasiaa siellä. Ja minä olen myöskin tässä kirjassa kirjailija. Ja hän kertoo jopa tässä kirjassa, että hän haluaisi kirjoittaa kirjan luonnonsuojelusta. No, tässähän se tavallaan sitten syntyy, koska selvästi yhtenä aiheena täällä on tämä luonnonsuojelu. Ja kirjassa tämä luonnon hätätila ahdistaa sitä minää. Ja se muuttuu paikoin hänellä myös semmoiseksi kehollisiksi kokemukseksi. Eli siinä missä kirjan päähenkilö saa kolhuja vähän samaan tahtiin kuin luonnostakin havaitaan kolhuja, niin miten tärkeä sulle, ajatellen sitä vastaanottoa, niin miten tärkeä asia se on, että se löydetään sieltä tämä ilmastonmuutos, luonnonsuojelu teema? Jaa, jokainen saa löytää sieltä ihan mitä lystää. Et siellä on kaikenlaista. Vähän vaikea sitä tietysti olla löytämättä. Ja siinäkin on se, miten se on siellä, tai siis mitä siellä tapahtuu, niin siinä on myös tämmöinen aivan suoraan tosi pohjainen, koska meidän mökkipihassa tapahtuu yksi konkreettisimpia suomalaisen ilmastonmuutoksen ensimmäisiä merkkejä. Se tulee tuolta etelästä, se ilmastonmuutos tänne päin. Ja tämä Lounaissaaristo on se ensimmäinen, joka ottaa iskuja vastaan nyt. Toivoisitko, että kirja muuttaisi jotain esimerkiksi ihmisten suhtautumisessa? Mitä se olisi? Miten pitäisi suhtautua? En mä oikein usko, että niin voi käydä. Koska ei tätä pölöt lue. Niin, ja ne fiksummat tietoinen valmiiksi. Missä sun mielestä yleensäkään mennään suomalaisille hirvittävän tärkeä luonto ja luontosuhde? Missä suomalaiset menee sun mielestä luontosuhteensa kanssa? No nyt tuli... Kirjailija Norma. Joo. Missä suomalaiset luontosuhteet? Mun tulee ekana mieleen oikeastaan se, että kun siis Instagramissa on ollut jo muutamia tässä on varmaan 10 niin ennakkoarvioa tästä jo, semmoisilta, jotka on lukenut sen, niin sen PDF-version. Ja melkein, siis jokaisessa varmaan on nimenomaan tartuttu siihen, että on hienoa, kun on se luonto siinä. Ja että se on selvästi kauhean tärkeä semmoinen, että kun sitä on, niin sit se merkitsee. Että kyllä sillä luontosuhteella on näköjään iso paikka sydämessä. Mielenkiintoista on myös se, että koska niin että se ei ole sit ole, että kun siellä on varmaan ollut muutama on ollut semmoinen
ihminenkin, joka on lukenut Naarasperhon, jossa myös luontosuhde on kovin merkityksellinen. Ja se on ihan olennainen ero näiden kirjojen hahmojen luontosuhteissa, että Naarasperhossa se tuntee kaikki kasvit siellä ja tietää niistä paljon. Tämä ei sitten taas tiedä mitään. Se vaan seikkailee siellä luonnossa silleen ihan, ei nyt luonnonlapsena, mutta niin, tavallaan. Suhteen laatu on vähän semmoinen anonyymimpi. Joo. Sitten siellä on myös jonkun sortista teemaa yksinäisyydestä. Kirjan hahmot puhuu yksinäisyydestä ja varsinkin minä olen kovin paljon yksin tässä kirjassa. Se minä en myöskään tule ihan kauhean hyvin toimeen kaikkien niiden ulkopuolisten reaalimaailman ihmisten kanssa. Aina tulee jotain ryppyä rakkauteen vähän niin kuin. Millaista sun mielestä tämä yksinäisyys tässä romaanissa on? Itse kiinnitin huomioon siihen, että ei se ole erityisen ikävä asia. Joo, siis kyllä sitä olen yrittänyt sitä jotenkin sille lämmöllä kuvata ja näin. Ja enkä mä nyt minä en muista sitä oikeasti mitä kaikkea mä oon yrittänyt, kun se yritys nyt hautautuu siihen, että mitä mä oon lukenut niistä palautteista, mitä mä oon saanut siis ihan vierailta ihmisiltä. Että siinä on ollut justi, että on nimenomaan tälleen, vaikka on yksinäinen, niin sitä on kuvattu jotenkin lämpimästi. Ja sitten kun jossain oli, että lämpimän humoristisesti, niin sitten mulla oli mitään. Tässä on mitään hauskaa. Mutta sitten mä luin varmaan jotain semmoista, miksi mä sitä eipä niihin yleensä tuli itse silleen tartuttua. Mä varmaan just sen takia, että kun se oli, onko se joku painovirhe vai mikä on hassu tai jotain semmoista, että mitä humoristista tässä on. Niin kyllä se itse asiassa olikin. Mä oon hauskempi kuin mitä mä itse tiedän. Nauroin ääneen lukiessani kirjaa, varsinkin siellä loppupuolella, kun tapahtumat saa oikeinkin paljon vauhtia. Nimenomaan, joo. Mutta melkein sanoisin, että se, mun mielestä se yksinäisyys, mitä tässä kuvattiin, niin se oli kovin luonnollista. Se on myöskin jotenkin itse valittua, jolloin se ei ole mitenkään mikään semmoinen, mikä on aika stereotyyppinen, ehkä jotenkin surkuteltu tai ei toivottu tila. Ei, tässä vaan oltiin yksin. Ei pöllömpää. Joo. Vielä sitten lempiaiheeseni alkoholin. Tässä kirjassa juodaan aika paljon alkoholia. Näin on. Ja kokisin, että muun muassa Koskenkorvan product placement, Koskenkorvan mainitseminen vaikuttaa nyt kulttuuriteolta, koska olemme huolustuneena saaneet lukea lehdistöstä, että Koskenkorvan myynti on laskenut. Koska nykynuoret kuulemma hakee hyviä makuja alkoholia juodessa, nykynuoret. Joo, mä oon koettanut olla pienten puolella. Niin, kyllä ihan kannustat suomalaiseen kulttuuriin. Kuuluuko se alkoholi mökkikulttuuriin vai onko sillä joku tärkeämpi tehtävä kirjan maailmassa? Kuuluu mökkikulttuuriin ainakin joillakin ihmisillä. Ja sillä on tärkeä tehtävä, sen tehtävä on ihan sama kuin sen musiikin. Sekin luo lukijalle kuvaa siitä, millainen se on se tyyppi. Ehdottomasti sitä mietin, että onko se jopa, että millaisia mielikuvia itsellenne tulee ihmisestä, joku juo Koskenkorvaa tai valitsee saunojomaksi lonkeron tai ottaa lasillisen rieslingiä. Eri tilanteet, selvästi vähän eri henkilöt ja se oli mun mielestä aika jännä tapa jotenkin saada aikaan hahmolle persoonaa, esimerkiksi näitä juomavalinnoita. Sua haastateltiin tuosta lentotähdestä ja kollegani nosti haastatellessaan erittäin taidokkaan rakastelukohtauksen. Minä sitten taas miellyin tähän kännikohtaukseen ja tätä kasvatellaan usean sivun verran. Toivottavasti löysin sieltä sen herkullisimman. Haluaisin antaa pienen näytepalan, jos kirjailijalle sopii. Sopii, joo. Joo, meillä on Luostiksessa jokaiselle elämänalueelle oma äidinkielen opettaja. Vastuuta pitää. Niin, Merja, odotellaan. Tässä pikkasen pitää pohjustaa, koska tätä oli vaikeaa rajata tätä kohtaa, minkä haluan jakaa ehdottomasti teidän kanssa. Vauhti on kiihtynyt. Tässä on 2 kossupulloa takana.
saunassa ollaan oltu ja kaikennäköistä muutakin jo juotu, eikä se varsinainen juominen ollenkaan ole se pääasia. Todella syvällisiä keskusteluja, niin kuin arvaatte, että alkoholin vaikutuksenlaisena on. Ja tässä sitten homma lähtee niin sanotusti eskaloitumaan. Surffilautaa laitetaan veteen ja saunottu ollaan. Ja minä on siis ollut tämän kuvitteellisen sinä-hahmon kanssa saunassa. Kannamme laudan yhdessä laiturille ja viskaamme sen veteen. Lauta lähtee liukuun ja karkaa meiltä. Sinä hyppäät mereen ja uit laudan kiinni. Asetut makaamaan vatsallesi laudalle, pää kohti laudan perään. Pärskyttelet käsilläsi ja onnistut kuin onnistutkin tuomaan laudan laiturin viereen. Astun laudalle, mutta kauan en siinä onnistu pysymään, sillä lauta on kiikkerä. Polskatamme molemmat veteen. Ja kiipeämme taas takaisin. Minun päähäni tulee jostain sellainen älli, että haen saunatuvasta haitarin. Ehkä soitto saa sinut luopumaan vaarallisista leikeistäsi. Ripustan soittopelin kaulaan ja kävelen laiturille. Napsaisen paljolukot auki ja painelen satunnaisen mollisoinnon. Siitä kädet löytävät kuin itsestään metsäkukkien pari. Haitari soi lahdella komeasti. Juuri tällaisessa ympäristössä sen ääni on parhaimmillaan. Sinä olet laudalla polvillasi ja taputat tahallasi epätahdissa käsiäsi soittoni tahtiin. Tovin kuluttua sinä kyllästyt taputtamisen ja melot lautaan kulkemaan. Seuraan sinun menoasi katseellani ja kun sinä etenet lahden pohjaa kohti, huomaan, että naapurimökin laiturilla on 3 naista uimapukusillaan. Kuuntelevat ja katselevat siinä, mitä naapurissa tapahtuu. Siellä näkyy olevan tyttöjen juhlailta, aivan kuin meillä täällä mökinomistajien. Sinä kaakertelet seisomaan laudalla ja huudat jotain, jota en kuule haitarin soittoni yli. Pysäytän palkeet. Portot, narssut ja naasikat kuulen sinun huutavan. Vai olenko se minä? Merkillisiä sanoja. Minua hävettää. Häpeäni saa lisäkierroksia sinun alastomuudestasi. Emme ole humalaltamme huomanneet pukeutua uima-asuihin, jotka sinullakin kyllä piti olla mukana. Täysille kierroksille häpeäni yltyy, kun ymmärrän, että haitari peittää kyllä rintakehäni, mutta ei muuta. Tästä saattaa tulla sanomista myöhemmin. Olen kuitenkin sen verran vapautuneessa tilassa, että päätän olla välittämättä ja heittäytyä hetkeen. Soitan kappaleen loppuun, sinä nouset seisomaan ja putoat samassa rytäkässä laudalta. Naiset katoavat vähin äänin laituriltaan, ehkä saunaan, ehkä muualle, en tiedä. Sinä et pärski vähin ääni. Iloitkaat ja riemuitkaat, nyt on meillä kesä, kuuluu hengästynyt ääni pian uimaportaiden lähettyviltä. Kampean haitarin pois niskaani painamasta. Ystävyys ja vesi. He ovat tähän aikaan yhtä, sanot hilpeän väsyneellä äänellä ja kiipeät portaat ylös. Lauta on itsekseen törmännyt naapurin laittoriin, enkä kehtaa sitä mennä sieltä hakemaan. Olkoon siellä, yö on tyyni. Sauna hiljentää meidät molemmat aikanaan. Niin kirjoitan mökkikirjaan ja laitan pisteen paikalleen. Tämä oli siitä kohtaa, missä minä ja sinä olivat vielä vankassa yhteydessä ja hakivat ystävyydelle muotoa, jos näin voi sanoa. Kaiken kaikkiaan voitaisiin siirtyä tämän kirjan juoneen. Tässä on tällainen mysteeri, jota ratkotaan ja kerronta tukee todella hienosti sen juonen kehittelyä. Se on mukava paketti, joka sieltä pikkuhiljaa aukeaa. Ja siihen minä-maailmaan tulee semmoinen särö, kun siellä loppupuolella se juoni muuttaa suuntaa. Kuviteltu maailma säröilee, mistä tietenkin lukija yllättyy ja sitä kautta myös nauttii. Miten juonta rakennetaan? Tiedätkö jo kirjoittamaan lähtiessä, että mikä juonen kulku on? Onko draaman kaari päätetty? Useimmiten joo. Ja mä teen siis semmoisen rungon, missä on niinku, jokaisesta luvusta 1 tai 2 rivin mittainen niinku synopsis ikään kuin. Mutta se elää ja muuttuu ihan hirveästi, et ei toikaan, mä en yhtään muista millainen ton ensimmäinen versio oli, ei se nyt ainakaan tommonen ollut. Ja sit sinne väleihin tulee lisää ja sit se saattaa ottaa ihan uuden suunnan jostain ihan pienestäkin asiasta. Mutta kyllä mä pyrin siihen, että kirjoittaessa on sitten jo niinku joku viimeisenkin luvun synopsis siellä olemassa jo. Ja sitten sen jälkeen on periaatteessa kirjoittaminen sitä, että vaan niinku
täyttää ne tyhjät kohdat siitä välillä. Ja useimmiten järjestyksessäkin vielä. Mutta sitten niin kuin sanottu, niin sit se voi muuttua hyvinkin radikaalisti. Sä mietit, että kuinka monessa versio, osaatko sanoa, kuinka monta kertaa sä kirjan kirjoitat? En mä ole pitänyt mitään laskuja. Naarasperhon, siitä mä osaan edelleenkin sanoa, että 3 kertaa, koska siitä oli niin selkeästi 3 erilaista versioa, mutta tää on niinku venynyt ja vanunut tässä näin vähän sinne sun tänne. Ne muutokset on ollut varmaan vähän pienempiä sitten. Ja niin. En mä edes muista kuinka kauan mä oon tätä kirjoittanut. Tässä on nimittäin niin paljon hienoja tasoja, koska on tää juoni ja mysteeri, jota selvitetään, on tää sinä, jonka maailma tässä pikkuhiljaa avautuu ja suuria käännekohtia lopussa. On sitä luonnon ja oman kehon suhteen ja niin kuin kaiken kaikkiaan luonnon pohtimista ja on yksinäisyyttä ja on musiikkia. Kuitenkin kirja on aika ohut, eli se on hyvin tiivistä, napakkaa, niin se, että pystyy pitämään näin montaa palloa ilmassa samaan aikaan, niin tarkoittaa, että on aika taitava kirjoittaja tässä. No. Nyt voisi olla... Eimar, mun itsetuntoni on ihan huipussaan nyt, koska ennen kuin mä lähdin tänne, niin sit mä jostain syystä vilkasin Instagramia ja siinä oli just tullut tänä päivällä yksi arvio, jossa sanottiin, että norhan kieli on hunajaa. Kyllä se kieltämättä on sellaista aistillista sillä tavalla, että siihen pääsee hyvin siihen maailmaan. Ei tarvitse omaa mielikuvitusta käyttää, hän lainaa omaansa. Nyt voisi olla paikka yleisökysymykselle, jos sellaista on siellä hautunut. Voisiko olla jotain kysyttävää? Sirki kysyy. Mulla on semmoinen geneerinen kirjailijakysymys, kun mä oon itse kanssa, mä oon siis kirjoittanut tietokirjaa ja mä oon miettinyt romaanin kirjoittamista jo vuosia. Eikä tullut yhtään mitään asian eteen. Niin mä ihailen sua senkin takia, että sä oot saanut aikaan kirjoja. Niin mulla olisi kysymys, että mikä ajaa sua kirjoittamaan? Toivottavasti kuului sinne taakse myöskin. Mikä ajaa kirjoittamaan? Ihan vaan se, että se on niin kiva ja siitä saa parhaan flow-tilan niin kuin paremman kuin mistään. Musiikistakin voi saada, mutta sitä vähän haittaa se, että se on mun työ. Kirjoittaminen ei ole yhtään työtä, vaan se on ihan parhaimmillaan vaan sit niinku sitä flowta. Ja huonoimmillaankin ehkä siihen valmistautumista, jos sen haluaa positiivisesti ilmaista. Mikä on ajankohta, missä sä kirjoitat? Kun sulla on myös päivätyö. Päivisin hän on musiikinopettaja, mutta öisin hän on kirjoittaja. Ei ole öisin, en kirjoita öisin, vaan iltapäivisin ja iltaisin. Ja paras kirjoittama, en siis ollenkaan ole niitä, jotka kirjoittaa koko ajan, niin kuin joka päivä tai joka viikko tai semmoista. En todellakaan ole nytkään kirjoittanut. No okei, syksyllä on nyt ton editointi ollut tuossa, mutta silleen varsinaisesti kirjoittanut niin kuin kesän jälkeen oikein mitään. Et tulee semmosia rykäyksiä, jolloin menee niin kuin kuukausi tai 3 kuukautta niin, että kirjoittaa käytännössä joka päivä. Ja sitten se tarkoittaa aina monta 2 tunnin takia ei kannata avata konetta. Ja se on liian lyhyt aika, että siinä pitää olla se pitkä aika niin, että siihen pääsee oikeasti uppoutumaan. Ja erinomainen motivaattori siis meikäläisen kirjoittamiselle on huono sää, jota onneksi täällä toisinaan tänne Turkuunkin suodaan. Esimerkiksi viime kesäkuu oli tosi hyvä. Mä kirjoitin silloin paljon. Mä kirjoitin, niin kuin tämän mä oikeastaan vähän niin kuin viimeistelin silloin. Ja sitten mulla oli yksi toinen kässäri, mihin meni niin kuin ehkä puolet siitä ajasta. Ja josta mä olin itse asiassa jo allekirjoittanut kustannussopimuksen, jonka piti olla niin kuin se, mikä nyt ilmestyy. Kun musta tää oli ihan pölö. Ja Linnea Kuuluvainen tuossa noin, me käytiin, Linnealtakin ilmestyy kirja ihan just maaliskuussa. Joo. Niin
me pidettiin Linnan kanssa palaveri sitten varmaan heinäkuun alusta jotain semmoista. Ja niin, että hän oli lukenut tämän, ja sitten mä luin hänen kässärinsä. Ja sitten hän sanoi, että ei se olekaan ihan tyhmä. Ja sitten mä jotenkin, että ai ei vai. No, eli vihjasitko just kaikkien kuulee silleen low-key mun ansiota, että me kaikki olemme täällä tänään. Suurin ansio saisi näin. Okei, no laitetaan mun CV. Pistä, joo, mutta sillä oli iso merkitys, että, niinku, että tuli sellainen, että aijaa, niinku ehkä. Ja sit se. Ja tätä on muutenkin siis, niinku, että sen jälkeenkin on tässä vielä ollut siis, niinku, mä oon ollut epävarmempi tämän kirjan suhteen kuin noiden kahden edellisen, koska esimerkiksi Lentotähden kanssa mä oon ollut 3 eri kirjoituskurssilla. Ja sitä on kyllä sit niin vatvottu ja niinku, tosi monta 10 ihmistä on lukenut sen ja antanut siellä niinku, hyvin yksityiskohtaisia neuvoja, miten sitä voi parantaa ja näin, niin sen suhteen niinku, ei tarvinnut niin kauheasti jännittää, että onko tämä aivan niinku, surkea. Mutta kun tätä on lukenut ihmiset, niinku, muutamat kaverit, muutamat sukulaiset, kustantamon väki, jotka kaikki on niinku, mun puolella, niin nyt oli vähän semmoinen, että mitäs sit joku, joka ei ole mukana. En mä enää niin kauheasti pelkää ne Instagram-arvioita, jotka ovat olleet lentovieraita ihmisiä ja olleet hyvin suopeita. Mutta ei tää nyt kaikille ole. Kinnusen Tommin kanssa juteltiin tänään just tästä asiasta, että hänellä on kuulemma se etu, että hänen kustannustoimittajansa ei ole hänen puolellaan, vai näinkö se sanoi? Joo, Tommi sanoi, että hänen kustannustoimittajansa inhoaa historiallisia romaaneja, joka on tietysti ihan hemmetin hyvä lähtökohta. Mutta tavallaan siihen, että miten kun sulla on ollut hyvä tahti tässä ja selvästi tuloillaan vielä paljon siellä senkin laatikossa on siis tuloillaan muitakin juttuja vielä, niin ilmastonmuutos tulee taidetta vastaan, että huonoja säitä odotellessa, että hän enemmän kirjoittelee. Siellä on vielä kysymys. Ole hyvä. Arto. Joo, moi. Moi. Kiva nähdä. Sä moi. Me nähtiin Norhammessa varmaan eka kertaa 62 vuotta sitten tuo lyriikka-analyysikurssilla. Mä opiskelin kirjallisuutta silloin ja ihmettelin, mitä tuo muusikko tulee lyriikka-analyysikurssilla. Mä mietin, että jotain biisisanoja varmaan suunnilleen siellä. Nyt onkin myöhemmin ilmennyt, että Norha on tällainen kirjallisuuden moniottelija varmasti päästä. Mua kiinnostaa se, että kun sä sanoit, että sä nytkin taas jossain kurssilla, eli kun sä ajaudut kirjan pariin, niin onko se niinku sellainen analyyttinen kirjoittaja, että sä valmiiksi mietit kaiken näköiset henkilösuhteet? Tästä tulee sellainen suljettu henkilö ja sit mä rakennan tuollaisen moottorisäännön ja sit mä rakennan miljoonia sellaisia merkityksiä. Vai annatko sen tarinan niinku viedä ja sitten ne tulee muut siihen mukaan myöhemmin? Tämä on erinomaisen hyvä kysymys, koska mun mielestä ainakin niinku vain toinen vaihtoehto on niinku mahdollinen. Eli siis se, että antaa sen tarinan viedä, koska jos päättää liikaa, siis varsinkin jostain teemoista tai motiiveista, niin silloin siitä tulee pamfletti eikä romaani. Silloin se julistaa jotain niinku ihan väärällä tavalla. Niinku, et vasta sitten kun se teksti on valmis, niin sit voi oikeasti sanoa, että mistä se kertoo. Et jos koittaa tehdä toisinpäin, niin sit se on julistus. Saa olla eri mieltäkin, mutta mun näkemykseni on tällainen. Mulle tuli nyt mieleen ihan kirjan lukijana, mä tiedän, mä kerron sulle omista tuntemuksista ja heti kun mä olin lukenut. Mutta nyt mä saan oikeastaan vasta sanotettua, kun säkin olet hyvin puheesta, niin tässä myöskin käytetään aika paljon alkoholia tässä kirjassa. Niin oliko sulla minkäännäköistä tällaista ulottuvuutta niin kuin alkoholismiin tässä näin, koska nyt mä muistan, että mulle tuli ajoittain mieleen, moni varmaan tietää semmoinen Charles Jacksonin kirja jo tuolta 20-luvulta, Tuhlattuja päiviä, mikä on aika väkevä alkoholismin kuvaus ennen kuin on tullut AA pelastamaan alkoholisteja. Niin siinä kerrotaan niin kuin kaverista, joka on täysin niin kuin mielikuvitusmaailmassa vankina, joka lähtee pienistä impulseista ja se lähtee se juttu niin kuin omassa päässä
ihan omituisille raiteille, niin kuin myöskin tässä näin päähenkilöille. Niin mä ajattelin, että onko sulla ollut millään tavalla tällaista ulottuvuutta, vai oliko tämä vaan sitten niin kuin... En mä ole sitä nyt varsinaisesti ajatellut niin alkoholismin kuvauksena, mutta siis onhan siinä vähän toki semmoista, että se on enemmänkin siis vaan sitä hahmon luomista. Hänhän ei mitenkään ryyppää aamustiltaan, vaan hänellä on niin kuin säännöt. Ja sitten sen lisäksi, että se luo kuvaa siitä hahmosta, niin sen lisäksi se myös mahdollistaa esimerkiksi ton, minkä Johanna luki ton kohtauksen, eli tommosen, että se irtoaa niin kuin todellisuudesta. Ja siihen tulee niin kuin vähän uutta fjongaa siihen tarinaan. Että se on toinen syy siihen, miksi siinä on se alkoholi. Tää riittää, kiitos. Joo, hyvä kysymys. Kyllä, ja tavallaan, jotta päästään johonkin sfääreihin, niin tässä on kuitenkin jo lähtökohtaisesti sellaisena oletuksena, mikä lukija helposti ostaa sen, että vaikka me tiedetään alusta saakka asetelma, että tämä sinä ei ole oikeasti tässä, niin kovin todentuntuisena hän siinä on. Ja ihaltava kohtaus oli myöskin se, missä tiet erkani ensimmäisen kerran ja miten minäkertoja pystyy kertomaan siitä, missä tämä tuntematon sinä on sitten, kun hän ei ole siinä vieressä. Siitä erityisiä kiitoksia. Nämä nyt on vähän tämmöisiä hämmentäviä viittauksia, kun ette ole sitä lukeneet. Vieläkö olisi jotain kysytty? Oliko Juha? Joo, mä aika vähän tunnen kirjailijoita, mutta niin Kinnusen ja Sutsila. Ja jotenkin musta tuntuu, että ne ei ole ihan täyspäisiä ihmisiä. Te olette täyspäisiä. Sikäli kun lukee kirjoja, niin tuntuu, että ne työstää jotain traumaa siellä taustalla jollain tavalla. Onko sinulla sellainen olo, että sä työstät jotain traumaa siellä? Voi kun olisikin. Lukekaa, kuulkaa Hesarin kulttuurisivu. Siellähän ei ole mitään muita juttuja nykyään kuin sitä, että joku muusikko tai kirjailija tai joku on selviytynyt jostain traumasta. Mutta ei mulla ole mitään. Ei mulla ole mitään asiaa mihinkään lehteen. Mutta me ollaan vielä nuoria, me ehditään. Ja aivan joo. Järjestettävissä. No, te olette opettajat, kyllä teillä joku trauma. Mitä puhuu siis eläköitynyt opettaja? Hän tietää omasta kokemuksesta myös. Hyvä. Sitten pieneksi teaseriksi, ehkä teille vaikka moni asia tässä on nyt paljastunutkin, ja halusit tai et, niin myöskin täältä haastattelijan roolista pomppaan kertomaan, mikä mun reaktioni tähän kirjaan on. 3 pointtia. Mitä mä aion tämän kirjan lukemisen jälkeen tehdä? Annan teille kotiläksyksi myös muina opettajina tällaisen, että miettikää tekin mitä teette sitten, kun olette lukeneet tämän kirjan. Mä aion erittäin väkevästi alkaa kirjoittamaan hienoja merkintöjä mökkikirjan. Olemme juuri perineet mökin, jonka päälle viime syksynä kaatui monta puuta, jonka kattoa korjattiin, saunan katto meni rikki. Ja mökin aikaisempaan omistajan oppiin niin olen tutustunut toisella tavalla selaillessani mökkikirjaa ja kirjoittaessani siihen lisää. Mä aion myöskin uudistaa luontosuhdettani ja luontosuhteeni. Meillä menee ihan hyvin, mä tuun luonnon kanssa oikein hyvin toimeen ja tykkäänkin hänestä, mutta ehkä siinä on jotain pohdiskeltavaa. Tää ei ole mikään pamfletti, ei mun tarvitse ottaa täältä to-do-listaa, että miten parannan ja pelastan maailman, mutta ajatuksia nousi. Sitten mä aion myöskin juoda ensi kesänä pullon kossua. Ja vielä haluaisin teidät saatella tämän kirjan maailmaan kauneimmalla kohdalla. Ja käy, niin kuin aina käy. Minä olen tämä avaruus, minä olen tämä tila. Missään luontoyhteys ei synny niin luontevasti kuin metsässä. Muistan, miltä tämä paikka näytti ennen hakkuuta, ja siitä tiedän, että en ole vain kokoelma peräkkäisinä hetkinä tapahtuvia prosesseja. En ole tämä keho, joka väistelee lahonneita oksia ja kiviä. Jokainen minun olemassaoloni hetki liittyy menneisyyteeni muistin välityksellä. Ja tässä hetkessä ovat läsnä
Jäljet minun ja tämän metsän yhteisestä menneisyydestä. Olen ajatukseni, jotka kietoutuvat kaikkiin niihin lauseisiin, jotka olen koskaan kirjoittanut. Olen ne kirjat, jotka olen lukenut. Olen yksinäisyyteni, harvat ihmissuhteeni, rakkauteni, epätoivon hetket, ilot ja surut, mieleeni piirtyneet maisemat ja kasvot. Pitkä keskeneräinen kertomus, jota elämäksi kutsutaan. Kiitos Tomi Norha. Kiitos.